Tervetuloa Sinnesteven katseet. Puhutaan analytikko Rauli Juvan kanssa tällä videolla nokia renkaista sijoituskohteena. Rauli siirtyi tänään osta puolelle ja mulla on paljon kysyttävää, koska Rauli sen lyhyen työistön aikana, mitä sä oot Inderesillä ollut, niin sä oot ehkä tullut tunnetuksi meidän konservatiivisimpana analyytikkona, joten osta suosittu sulta jotain erityistä. Ihan aikana mun pitää kysyä Nokian renkaat sai tosiaan vihdoin myytyä sen Venäjän tehtaan. Nyt vuorostaan uutta tehdasta pykätään sinne Romaniaan ja se valmistuu vuosien vuosien päästä. Ja Nokia renkailla, jos mietitään kannattavuutta sijoitun pääoman kautta, mm. se oli ennen parikymmentä pinnaa, eli ihan eliittitasoa. Niin sijoittajille varmaan yksi isompi kysymyksiä tällä hetkellä on, että kun joskus viiden vuoden päästä on ehkä tuotanto siellä hyvässä käynnissä, niin miltä Nokia renkaiden kannattavuus näyttää ja miten sä haarukoisit sitä? Kun Venäjän tehdä, eikö sanottu, että se on maailman tehokkaan tehdas, Onko Romania tehdä maailman toiseksi teolla? <coughs> toivotaan näin, mutta ei se, ei, se, ei se ehkä ihan sitä ole, mutta eikä se ihan tehokas tuolla. Mutta joo, tosiaan Venäjän tehdas oli, oli, toki, toki tosi, tosi, tehokas ja myöskin se Venäjän paikallinen myynti, varsinkin silloin joskus kymmenen vuotta mm. sitten, kun myytiin, myytiin siellä tulimurjan takana premium-renkaita, niin se oli, se oli järkyttävän kannattavaa ja, ja siihen, siihen, ei, ei niin kannata peilata, peilata, enää niitä, niitä tulevaisuuden ajatuksia, että mitä se, mitä se Venäjä edes teki. Että, jos, jos, miettii nyt sieltä päivän tuotto, niin on päivän tuottoa, on tietysti oikea tapa myös, mutta jos, jos katsoo marginaalin kautta, niin se henkilöautorenkaan divisionahan teki silloin, silloin parhaimmillaan, kun oli käytännössä pelkästään se Venäjän tehdä, se vähän tehtiin Nukiala, niin 30 prosentin ebit marginaalia ja, ja, ja semmoisiin tasoihin ei toki läheskään tulla, tulla enää pääsemään. Mutta mut sitten jos katsoo näitä, näitä tota muita listattuja verrokkeja, niin sieltä löytyy Pirelli, mikä on suht vastaava yhtiö, ja sitten Continental raportoi heidän rengaspuoltaan, niin ne on molemmat Parhaimmillaan on päässyt, päässyt tota selkeästikin 15 päälle tai 7-18 muistaakseni ja Pirelli taisi ohjeistaa vähän vajaata 15 tälle vuodelle ja Continental jotain 2-13. Että lukemia siellä niin kuin yleisesti alalla pystytään tekemään ja heillä heil on kuitenkin ensiasennusrenkaita myös ja jonkin verran tämmöisiä niin matalamman hintapisteen brändejä, ne, kun Nokia-renkailla kun, on sitä, sitä periaatteessa kaikkein kalleinta talvirengasluokkaa premium-brändillä, niin kaiken järjen mukaan sen kannattavuus pitäisi olla, olla, parempi. Et, et mul, meillä on, meillä on semmoista 15 prosenttia haarukoitu sinne ensi vuosille, kun se Romanian, Romanian tehdas lähtee, niin kannattavuudeksi. Ja, ja, ja näkisin, että se pitäisi pikemminkin, pikemminkin olla vähän parempikin, kun, kun se kunnolla, kunnolla pyörii. Ja, ja sijoitetun pääoman nyt jää kyllä, alhaisemmaksi niin kuin siinä mielessä, että mm. kun siellä, sinne tulee niin paljon sitä, siellä on uusi, uusi tota, Usan tehdas ja siellä on uusi, uusi toi, toi, toi Romanian tehdas sitä aikanaan, niin se ei, ei niin kuin nouse, nouse, sinne, sinne lähellekään tietysti, missä se, missä se aikaisemmin oli, mutta, mutta ihan taikkaan muista, mitä meillä mahtaisi siellä olla, mutta kyllä, kyllä varmaan, varmaa kaksi selkeästi luvuista puhutaan, mm. että voisi hyvin 15 prosenttia jotain, sehän sitten elää tietysti sen mukaan, että kuinka paljon poistoja, poistoja on tullut, niin, tullut niin, sisään, on. Mut, niin, mutta mut, niin, anyway, niin kyllä, kyllä niin kuin selvästi, selvästi, jos niin meidän yhdeksän pinavakkia miettii, niin ihan, ihan selvästi arvoa luovalle puolelle pitäisi, pitäisi päästä niin kuin heittämällä sitten, kun se samanen pyörii kuinka paljon epävarmuutta tähän sisältyy, kun siihen teht tietysti tehtaan rakentaminen on niin vähän betonin lattialle ja siihen seinät ja katto, mutta sitten vuorostaan se, että se tuotanto saadaan tehokkaaksi, niin kuin paljon, tässä on tässä, on aika, tässä on aika paljon epävarmuutta, kun vuosia joudutaan kuitenkin venaamaan vielä. Ja sitten miten yhtiön brändi ja markkina-asema säilyy sen aikaa, kun Venäjällä auto Joo, joo. Ehkä, ehkä, se on enemmän ainakin mun, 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 silmissä tuo jälkimmäinen, että yhtiöhän on erittäin, erittäin hyvä trakki Venäjällä, että ne lähti silloin 2004 ja rakentamaan sitä sitä nollista ja, ja laajensi sen valtavaksi, valtavaks myllyksi. Ikinä ei ollut mitään ongelmia ja sitten, sitten toi kanssa oli vähän, vähän takkusempaa mm. sitten se, se ylösajovaihe nimen, nimenomaan siinä, että se saatiin, saatiin pyörimään. Et, et, vähän, vähän, hyvää ja vähemmän hyvää esimerkkiä löytyy, löytyy, <hysy> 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 löytyy historiasta, mutta mut, mut, sinällään rakentaminen, rakentaminen varmaan sujuu ja, ja kyllä mä niin luottaisin siihen, että se, se tota, tuotantokin saadaan järkevästi pyörimään. Et sit se, mistä, mistä itse on huolissani ja varmaan, varmaan muutkin, että miten tämä väliaika, kun, kun ettei sitten vaikka, vaikka Nokian kapasiteetti on nostettu ja hankitaan sitä alihankintaa sopimusvalmistusta, niin siltikin jäädään, jäädään selvästi matalammille niin volyymitasoille tässä Euroopan markkinalla, mitä, mitä pystyttiin Venäjältä toimittamaan, niin siinähän sitten väkisinkin se markkinaosuus pienenee näinä tänä vuonna ja, ja, tulevina parina vuonna ennen kuin se, se Romanian tehdas lähtee pyörimään, niin se on, se on ehkä se, se oleellinen kysymys, että, että kuinka, kuinka paljon se lopulta pienenee, kuinka paljon sitä volyymia saadaan irti, irti näitä, näitä muuta, kanavia kautta lähivuosina ja, ja, ja sit mikä sen lopullinen vaikutus on, että kuinka tavallaan helppo se on sitten rakentaa takaisin. Et se tulee toki se Romaniankin tuotanto, että se on 6 miljoonaa se se on valmis, mutta että kyllä se lähtee sieltä, sieltä jostain miljoonasta sitten pikkuhiljaa tota, ylöspäin, niin, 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 niin siinä, siinä, on tietysti sillä aikaa sitten mm. myös sitä markkinaisuutta ottaa, ottaa takaisin. Minkä takia sä lätkäsit yhtiölle osta suosituksen? nykään tuntuu, että tulee uusi kriisi vuodessa. Jos tehdas on täydessä tuotannossa 2028, niin mm. tässä ehtii viisi isoa kriisiä ja tippii tulla <laughs> siihen välissäkin. Niin, tota, mikä sut sai antamaan noin voimakkaan näin voimakkaan suosituksen, jos näin muotoilisi? Joo, no se vaan näyttää, näyttää sen verran ed edulliselta, kun, kun sitä, sitä, miettii sinne, sinne, tarpeeksi pitkälle. Että voihan niitä kriisejä siinä välissä tulee varmasti tuleekin, kun tehdänsä lähtee jo 24 lopussa, niin kuin on mm. luvattu, että lähtisi jotain testituotantoa käyntiin. Että, että, onko se nyt sitten... Mut kuitenkin, on se, se kaukana, kaukana mm. kuitenkin se, se täystuotanto on se nyt sitten 27 tai 8 tai mitä, mitä ikinä, mutta joo. Mutta mä, mä, kuitenkin näen sen niin, että firmaa, firmaa edelleen, edelleen sama laadukas, ryhmän tuoteryhmän johtava yhtiö, mikä se on ennenkin ollut, ja, ja, ja brändi ja, ja sinällään niin tekokyky, pois lukien tietysti tuotannon tehokkuus, mistä puhuttiin, mm. niin on sinällään siellä kaikki, kaikki olemassa. Ja, ja kyllä, kyl tuolla alle, alle, 10 euron hinnoilla, kun pyöritään, niin se, se näyttää vaan sinne, kun tarpeeksi pitkälle laittaa sitä, sitä, horisonttia, niin se, se näyttää vaan, vaan niin tota, hyvältä, että ei ollut, ei ollut oikein, oikein niin kuin muukaan ratkaisu ei olisi ollut mun mielestä kovin, kovin perusteltu. Vaikka se, ei se toki nyt ihan hirveesti yli, että jos, jos miettii, että meidän ostosuojistus pitäisi olla ehkä kaksi kertaa niin kuin se vakki, mm. jo, joka meillä on yhdeksäs pinnassa nokia renkailla. Ja nyt, se viiden vuoden päähän tai neljän vuoden päähän se meidän vuosittainen tuotto-odotus on jotain 20 luokkaa. Mm. Ei se, ei se niinku heittämällä ole siellä ostopuolella just sen takia, että siinä on, siinä on niin, niin pitkä, pitkä aika, mutta kyllä se kuitenkin sinne, sinne, menee. Ja tuossa on vähän sitten ehkä Tavoitehintaa voi kommentoida sen verran, että, että, että se, on, se on tässä tilanteessa aika hankala, koska mm. ei pysty, niin kuin, tätä ei missään nimessä pidä eikä voi esimerkiksi tämän vuoden tai ensi vuoden kertoimien pohjalta arvostaa, niin se, että mikä 12 kuukauden tavoitehinta on tässä, niin se nyt on vähän sitten koliko heittoa, että se voisi olla yhtä hyvin varmasti 9,5 euroa 6,11 11 euroa, mikä, mikä mm. nyt on, mutta pointti on se, että sinne sille pisteeseen, kun ollaan, ollaan, siinä tavallaan uudessa normaalissa, niin se, vuosittainen vuositoinen niin tuotto-odotus on kuitenkin, kuitenkin siellä 20 prosentin luokkaa, joka sitten perustelee tätä mm. Niin, sä huonon matikalla, sä näkisit osakoissa siis jossain 15 euron kohujakoilla. Joo, Siitä joo, suunnilleen, joo. Millä kertoa, kun se kuitenkaan, vaikka sä sanoit, että yhtiö on laadukas, mutta niin kuin aluksi puhuttiin, ei se ole niin kannattava, mitä se oli niillä kulta-aikoina, että eihän se niin kuin samoin kertoi, ansaat näkyy. Ei, me, ollaan laskettu se, laskettu EBIT se, tota, 11 siellä, siellä 27 vuonna ehkä tai 8 vuonna, mm. että se tekisi, tekisi, yli 200 miljoonaa EBITia jonkin verran ja, ja sitten vielä 11 päästään siihen 15, 16 huijakoille ja nythän ne päätti, päätti, vähän yllättäenkin maksaa, maksaa osinkoa myöskin, niin siinä tulee sitten osinko ihan itse asiassa kohtuullista melkein mm -hmm. viiden pinnan osinko tässä, tässä, välissä myöskin, että se tietysti auttaa myös sitä tuotto-odotusta sitten. Kiitos. Rauli näistä kommenteista. Tässä on hyvä, kun meillä on tavallaan tässä tuli tänä epävirallinen viiden vuoden tavoite, mainittu mainittuu myös. Me on monta se Kyllä. Miten tuota, yhtiö saa itsensä uuteen kuntoon. Kiitos tosiaan kommenteista. Kiitos katsojille videon katsomisesta. Käykää seuraavan nokia renkaat. Indres.fi jos kiinnostaa enemmän. Lukekaa ihmeessä Rauli Viimisen Rapsa Premium jäsenille. Kaikille oikein kivaa kevää jatkoa. Lukekaa analyysiä ja tehkää hyviä osakepoimintoja.